No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tämmöisen tarinan tämmöisestä hahmosta nimeltä Säntäilijä Erikoinen. Säntäilijä Erikoinen oli tällainen hahmo, joka eli semmoisella niin kuin aavikolla. Ja Säntäilijä Erikoisella oli siellä aavikolla niin kuin sellainen, tiedätte kun aavikolla menee aina niitä heinäpalloja silleen, niin kuin lentää aina tuulessa. Niin Säntäilijä Erikoinen oli kerännyt niitä heinäpalloja. Sillä oli niitä ainakin 20 sellaisessa tietynlaisessa siilos tai vajas. Ja tämä Säntäilijä Erikoinen oli kerännyt niitä niin vitusti sinne, tai niitä oli ainakin 20, mutta niitä oli suhteessa aika vitusti, että joku semmoinen TV-toimisto tai tämmöinen kanava oli jossain vaiheessa kiinnostunut Säntäilijä Erikoisen niin kuin tästä heinäpallovarastosta. Ja ne tuli jossain vaiheessa sinne aavikolle vähän etsiskelee Säntäilijä Erikoista. Ja ne huomasi siellä niin kuin horisontissa, kun tämä TV-osaston jaosto katteli sinne horisonttiin, niin ne huomasi sellaisen pienen hahmon siellä niin kuin horisontissa, joka säntäili ympäriinsä siellä niin kuin aavikolla silleen, vaan niin kuin se oli yhdessä paikassa ja sitten se vaan yhtäkkiä oli toisessa paikassa ja sitten se aina kumartui silleen vähän ja sitten niin kuin suuntasi toiseen paikkaan ja silleen se säntäili silleen siellä ympäriinsä. Tämä TV-osaston jaosto, niin kuin siinä vaiheessa nauhoitti ensimmäisen klipin siihen dokumenttiin, joka käsitteli Säntäilijä Erikoista. Ja sitten ne lähti niin kuin Säntäilijä Erikoisen suuntaan, kun ne tiesi, että se sen heinäpallovarasto niin on siinä aika lähellä. Ja sitten jossain vaiheessa ne saavuttikin Säntäilijä Erikoisen. Ja Säntäilijä Erikoinen sitten siinä vaiheessa pamahti siihen paikalle silleen, että se on aina jännä, kun Säntäilijä Erikoinen tulee sun viereen, niin se niin kuin tulee silleen hyvin äkäisesti, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se tulee siihen viereen, niin sitten se tärisee niin kuin semmoinen tuommoinen jousi. Ja kun se Säntäilijä Erikoinen pamahti sitten siihen TV-toimittajien eteen, niin se kysyi niiltä, että mitä vittua te täällä teette, saatana, onko teillä kulkulupi tai jotain. Ja sitten nämä TV-toimittajat oli, että ei, mutta me haluttiin tehdä susta Säntäilijä nyt, niin kuin, kun Säntäilijä oli semmoinen nimilappu vielä sen haalarissa, niin siinä sitä tiesi, että se on Säntäilijä Erikoinen. Niin siitä tiesi heti sen ja ne vaan sanoi, että ei me, kun me haluttiin vaan tehdä susta tämmöinen dokumentti, kun me tiedetään, että sä keräilet täältä noita heinäpalloa ja silleen, että miksi sä teet sitä? Ja sitten se ojensi haastattelija sen mikrofonin Säntäilijä Erikoiselle, joka otti sen mikrofonin tietty käteensä, söi sen mikrofonin ja sitten oksensi sen siihen niin kuin aavikolle. Ja sitten sen jälkeen se siitä oksennuksesta niin, otti pari heinänkortta, rupesi kierrittämään niitä siinä oksennuksessa, otti sitä haastattelijaa jaloista kiinni. Kaato se siihen niin kuin niska edellä tai silleen niin kuin takaraivo edellä siihen vittu siihen se oma oksennukseen. Sitten rupesi hieroa sitä se päätä siitä vittu oksennusta vasten siinä. Ja sitten sen jälkeen sormet sen vittu haastattelijan suuhun ja sitten sen jälkeen se kuvausryhmä oli jo lähtemässä pakoon. Kunnes sitten Säntäilijä Erikoinen veti sieltä suusta sellaisen ihan vitun ison heinäpallon. Ja sitten sen jälkeen se otti sen heinäpallon, se sytytti sen tuleen, niin sitten se heitti sen sitä kuvausryhmää päin. No tämä kuvausryhmä oli aika paniikissa siinä vaiheessa, kun sellainen ihan vitun iso tulipallo tai semmoinen heinäpallo, joka oli ihan vitun tules, niin lensi niitä kohti. Ja sitten Säntäilijä Erikoinen sääntäs niin kuin periaatteessa just niin sen kuvausryhmän niin kuin selän taakse, silleen, että sitä ei voi nähdä sieltä. Ja sitten siinä vaiheessa Säntäilijä Erikoinen hyppäsi periaatteessa yhden niistä kuvausryhmäläisen niin kuin sen niin kuin laukun päälle, kun se oli silleen sen niin kuin takana. Se hyppäsi siihen päälle.
kun siellä oli viitusti kameratavaroita, just niin kuin objektiiveja ja muut, niin se siitä voimasta, niin se koko laukku vaan vittu rämähti siihen vittu satana siihen hiekalle, ja sitten kaikki objektiivit vaan vittu valu sieltä siihen niin kuin siihen aavikolle, ja sitten sääntäilijä erikoinen, kun se katsoi niitä objektiiveja siitä, kun se oli laskeutunut taas maahan siitä hypystä, niin sanoi vaan sille kameramiehelle, että miksi sulla näin monta putkea, että mitä sä oikein kompensoit näin sun putkillas. Ja sitten tämä kameramies oli vaan vaikea, oli yritti selittää sitä, että tämä on niinku sen työ tavallaan kuvata tällaisia, ja sääntäilijä erikoinen ei oikein ymmärtänyt, ja sitten sanoi silleen, että menkää nyt pois, että mä haluan vaan sääntäillä täällä, ja mua ärsyttää se, että tuutte tänne niinku häiritsee mun rauhaa ja silleen, ja mä oikeasti kun mä kerään täällä vaan näitä heinäpalloja, niin ei musta ole mitään kiinnostavaa tai ei pitäisi olla mitään kiinnostavaa. Että mä en käynyt vaan pois, saatana. Santailija erikoinen oli vähän surullinen siinä vaiheessa. No se haastattelija oli tietenkin makas edelleen siinä omassa oksennuksessa, ja en mä tiedä tuleeko se enää ikinä herään siitä. Ja joten kameramies oli vaan silleen, että pitääkö mä nyt oikeasti jättää tuo kusipää tänne ja lähteä vaan pakoon ja jättää tämä vittu sääntäilijä tänne sääntäilijä. No niinhän se teki. Ja silleen, no miksi se teki silleen, että se vaan jätti sen sinne? No se johtui tietysti siitä, että kameramies niin kuin ei ollut mikään sellainen lojaali ja luotettava, vaan se oli enemmän semmoinen niinku business tykooni, joka sitten niinku oli tällainen, että sitä ei hirveästi kiinnostanut se, että jos se nyt jossain vaiheessa joutui jättämään jonkun kuusipään taakseen sen takia, että se pääsisi paremmin se omiin tavoitteisiin, ei sitä kiinnostanut sellainen. Joten tämä kameramies lähti sieltä aavikot sitten omi hyvinään. Sitten menee ja sitten ei enää ikinä mennyt niinku töihin sen jälkeen. Ja kaikki tämä tapahtui vaan sen takia, koska sääntäilijä erikoinen niinku näytti niille sen, että jos meillä on joku erikoinen sääntäilijä jossain keskellä aavikkoa niinku keräämässä heinäpalloja, niin se on yleensä sellainen niin kuin tapaus niin kuin itsessään, että siitä ei kannata yrittää tehdä dokumenttia. Nämä videotiedostot, jotka niin kuin jäi kuitenkin siitä hommasta, niin oli sellainen joku YouTubettaja, joku totuus etsivä, niin tämä kameramies kuitenkin lähetti ne sille jossain vaiheessa sanoa, että sä voisit kertoa tästä sääntäilijä erikoisesti nyt ihmisille, kun tämä TV-kanava, missä mä aikaisemmin olin töissä, niin tämä ei varmaan tule tietämään tästä tapauksesta ikinä. Ja silleen, no kyllähän siellä TV-kanavalla tietysti vähän huolehdittiin, sitten oltiin huolissaan siitä, että mihin sääntäilijä erikoinen nyt, niin kuin, mihin se haastattelija oikein hävisi. Se oli sen TV-kanavan paras haastattelija, mutta tuollaisessa ääritilanteessa, niin se ei oikein osannut, tiedätkö, se ei osannut oikein suhtautua siihen mitenkään siihen vitu sääntäilijä. Ja sitä kautta ne menetti hyvän haastattelijan, ja sääntäilijä erikoinen sitten jatkosääntäilyään ja näiden vitun heinäpallojen keräämistä. Hyvin yksinkertaista. Tämä on niin yksinkertaista, mutta joo, kiitos, että kuuntelitte.